Heipä hei musta ja muut. Grid 2 on selvinnyt viidenteen kauteen tässä itsekseni pelaillessa. Tää on viimeinen video tästä sarjasta, koska mua ei itseni kiinnosta tää peli. Tää on ollut vähän pakko pullaa tää peli mulla. Tää on ollut nätti. Tää on erittäin nätti peli, vaikka tää on näinkin vanha. KTM:llä näköjään mennään. Mutta on ihan pirun tylsä näin pidemmän päälle. Nää kaikki isät on mulle aika lailla ihan samanlaisia. Niin vedetään tästä nyt joku kierros randomilla tämmönen kisa tästä. 12 eli... Ja heti meni pieleen. No ei, kyllä näköjään pysyy jo hanskassa. Mä en tullut peliä pelannut varmasti kuukauteen kahteen. Ihan Corner Cutting Detector. Tää on hankalia nää tämmöset radat, missä ei oo reunoja, niin sit sitä... Reunoja, niin tota... Ei näyttää rataa se niin helposti, että missä kohtaa se menee. Missä se kääntyy? Tuo, se menee suoraan vielä. Sitten kun on tämmönen matala auto, niin... Tässä saa kyllä tosiaan tulkita, että... Missä kohtaa maassa rata mennä. No niin, ollaan muiden kanssa samalla linjoilla. Tää nyt toka kierros jo. Lap ykkönen se vielä on. Tuntuu jotenkin, että ihan kun mä oon kierrän tällä kertaa, että ehkä... Nops. Mutta sitten kun sanoin, niin tää on kyllä todella nätin näköinen tää peli. Tää toimii tosi hyvin, tässä ei oo juurikaan mitään bugeja, en ainakaan muista, että olisi tullut bugeja vastaan. Jos tän halvalla saatte ja tämmönen kisailu kiinnostaa, niin suosittelen ehdottomasti. Ei tämä huono peli ole missään tapauksessa meillä huono peli, mutta mulle tää oli vähän tylsä. Tää oli muuttu vähän pakkopullaksi näitten kisojen tahkoaminen. Autot ei ollut kovinkaan mielenkiintoisia. Tai autot sinällään oli mielenkiintoisia, mutta ne erosi toisistaan niin vähän sen, että se mielenkiinto vähän kuin katosi siinä. Että se oli ihan, tuntui, että se on ihan sama, että millä vehkeellä ajaa, niin aina päätyy samanlaisiin tuloksiin. Ero oli lähinnä siinä, että onko neliveto vai takaveto. Olisiko se ollut peräti jotain etuvetoisia, en ole ihan varma. Ja tietenkin suoritusarvot noin muuten, että nopeudet ja muut, mitkä vaihteli eri autoissa, mutta muuten ne oli kyllä... Ops. Nyt oli huonoa tulosta. Oi. Onpas tässä... Mikäs se oli? Tossa toi... Peruutusnappula. Tämä en ole käyttänyt tässä pelissä juurikaan, kunnes... Eipä se muuttunut tulos siitä. Tässä ihan loppumetreillä tätä peliä on pelannut, kun käyttänyt Y-tä, kun ei jaksa tahkoa samaa kisaa niinku 4 kertaa, 5 kertaa, 6 kertaa, et pääsis tarpeeksi hyvin tuloksiin. Yksi mikä tässä vähän tätä pelissä häiritsee on se, että toi tietokoneen ohjelmat autot, niin ne ei kyllä väitä pelaajien sijainnista kyllä mitään. Ne ei kyllä ei väistä eikä varo. Toki ne ei perään kovin usein aja, mutta kyllä tulee kaistalla päällä, jos semmoinen mahdollisuus on. Liittyy nimissä sattuu, mikä nyt sinänsä ehkä mahdottoman huono ole, koska kyllähän aggressiivisessakin saat kilpailussa, niin tönnitään kyllä hyvinkin paljon. Ja myöskin pelaajat aggressiivisesti pötkyttelee niitä tietokoneohjelmia kuljettajia päin, mutta otetaan siihen vaan alkuun asti. Päätän nyt. Ja KTM tietääkseni on nelivetoinen, erittäin kevyt laite, mikä kyllä tuntuukin siltä Astokorsassa tällä. Joko tämä tai sitten se oli se, mikä Arrow se oli se toinen. Onko se peräti molemmat siinä Astokorsassa?
tosi ketterän oloinen laita. Mutta ei tääkään nyt hirveästi tässä pelissä tun eroa niistä muista autoista, ainakaan mun tuntumalle. Mä ajattelin, että joku muu on eri mieltä siitä asiasta. Varmasti jos hierois jotain rataa tai rataa pitkään, niin voisi huomatakin sieltä eroja, että siellä olisi suoriutumisessa eroja. Tai siis sille, että voisi tottua tiettyyn autoon ja sen jälkeen toisella autolla se ajaminen ei joskaan niin suoraviivasta. Sinällä olisi mielenkiintoista kokeilla, että ajaisi pelkästään yhdellä autolla vaikka 50 tuntia, ehkä niinkään paljon, 20 tuntia, 10 tuntia tätä peliä, ja sitten sen jälkeen vaihtaisi toiseen autoon ja katsoisi, pysyykö arvot samanlaisina. Päädyin maaliin. Tuliko tarpeeksi joku ensimmäinen sijoitus? Se on oikein passe, eli sitten ensimmäinen. Laitapa toinen aika ja vielä tähän perään. Nyt on näköjään tyystin erilainen rata, tämmöinen kokonaan ovaali vai? Ei, kyllä se tulee ihan oikeatakin. Ajo aika pelkästään ovaalia seikkailua. Uppista sentään. Vähän korkeampi auto saisi olla. Niin matalalla mennään, että tuntuu hirmuiselta. Ei annet sen myöskään aina tuossa cutting cornersia. Sorry. Anna sorry. Välillä taas hyvinkin herkäsi sanoa, että nyt kyllä on jotain tätä mutkia siihen malliin, että so. En tiedä vaikeimmista tasoista, mutta ainakin täällä... Tällä vaikeustasolla oli nämä tietokoneohjassamat ajoneuvot, niin nämä vetää kyllä niin kovat jarrutukset mutkia, että niistä pääsee helposti niissä kohtaa ohitse. Jos suoralla ei saa kiinni, niin mutkissa saa, kun tiputtaa varmaan 100 sellaista volttia, 200 volttia sinne. Aina ennen mutka ei vielä hyvin niin kuin aikaisin jarruttaa sen. Jos meillä on valttia 270. Ops. Nyt ei tullut mitään niin kuin cutting corners. Ilmoitus tosta. Äsken tuli kahdesti, vaikka mun mielestä se oli kuin ihan samannäköiset linjat siinä. Tai niinku ei leikannut yhtään enempää. Ehkä se huomioi sen, että kuinka paljon vauhti hidastuu siihen nurmikolla käymiseen nähden. Ei kannata hirveästi näihin mutkiin jarruta tällä. Kuten näkyy, niin ne ajaa tosi hiljaa nämä mutkat, nämä tietokoneohjastavat tyypit. Mennäänkö mennä ohittaa? Täällä on myös kummalliset sivuille, tatilla ja tälleen, mutta sitten taaksepäin nyt pitää painaa pohjassa. Miksi taaksepäin voi katsoa sille, että painaa alaspäin? Miksi se on eri toimintaan taaksepäin katsomisen? On helpompi vaan vetää tattia taaksepäin ja katsoa silleen, kun se pitää painaa sinne. Mun mielestä ainakin. En mä tiedä sitten... Nyt meni ohi takaisin tuo. Tässä ei sinänsä... Sori. Olet tässä sijoituksessa. Tää niinku... Sijoitusta ei katsota tässä... Missä järjestyksessä radalla mennään, vaan sijoitus katsotaan siitä, että kuka on nopein kierroksissansa. Tällä hetkellä näyttää olla ensimmäinen sija plakkarissa. Tämä on viimeinen kierros. Enkä minä tässä muuta sano kuin, että ne, jotka saat näitä videoita katsoa, niin kiitos teille, jotka eivät katsoneet, niin no niitä ei paljon tarvitse kiittää, kun ei ole näkemästä videotakaan, mutta selkeästi tämmöiset kisailupelit eivät ole meikäläisen kanavan suola, tai no ei ole se mikään muka kuin PTS 2, mutta joka tapauksessa tämmöisiä kisailupelejä tulee tekemään jatkossakin. Menkää kotiin, hei.